tekee mulle jäsenkorjausta ja sitten ilmeisesti kehoterapiaa. Me ollaan Aksun kanssa tässä vähän nyt niin kuin silmä pyöreänä, ja Aksu pelottelee mua, että kohta sattuu sarja, ei liukaa vaan selkää. Mitä me nyt aiotaan tehdä? No mä ajattelin tehdä sulle jäsenkorjausta ja kehoterapiaa niin kuin sekaisin. Mutta yleensä kun jos asiakas soittaa mulle ja tilaa aikaa, niin mä kysyn, että onko se tulossa jäsenkorjaukseen vai kehoterapiaan. Eli jos tulee jäsenkorjaukseen, niin hoidetaan pelkästään vaikka fyysistä vaivaa tai vikaa, mikä asiakka on sillä hetkellä. Ja sitten jos se tulee kehoterapia, niin sitten siellä puretaan erilaisia traumoja ja pelkoja ihmisen niin kuin mielestä ja kehosta. Siellä saattaa olla tosi vanhoja niin kuin traumoja, pelkoja, mitkä on niin kuin hallinnut sen ihmisen elämää vaikka vuosikausia tai vuosikymmeniä, minkä takia se ei pääse vaikka elämässä eteenpäin. Luos mä nyt oikein rivien välistä, eli toisin sanoen jollain voi olla joku fyysinen vaiva, vaikka selkä ihan jumissa ja sä väität, että se onkin tunnepuolen juttu. Joo, kyllä. Yleensä on siellä, että jos pitkän aikaa ja niin vuosikausi jatkuu semmoinen niin kuin selkäkipukierre, niin siellä on monta kertaa sitten siellä on niin kuin tunneperäinen juttu on kanssa taustalla. Minkälaisia tunteita sä tarkoitat? Onko ne aina negatiivisia tunteita? Sen mäkin ymmärrän, että jos joku on kauhean vihainen ja kokee esimerkiksi, että töissä ei huomioida ja ei saa arvostusta, mutta voiko myös niin kuin tavallaan positiivinen stressi ja positiivisetkin tunteet tehdä ihmisille lukko ja keho? Ei yleensä. Yleensä ne on negatiiviset tunteet ja asiat, mitkä tekee niitä lukkoja. Eli jos ihminen voi hyvin, niin sille ei ole paljon näitä lukkojakaan sitten. Mutta yleensä siellä on niinku asioiden takana on, niinku, siellä on stressiä, pelkoja, traumoja löytyy. Eikö tämä voisi olla sellainen juttu, mä inhoan, että erotellaan miehet ja naiset, mutta mä nyt erottelen kuitenkin, että kun meille suomalaisille niin kuin terapeutille tai niin sanotusti kallonputistajalle meneminen niin on vähän semmoinen, että sinnehän ei mene kuin semmoista, jotka on niin kuin oikeasti vähän tok. Niin tämä voisi olla helpompi, että kun tulee jäsenkorjaajalle, niin ajattelee tulevansa vähän niin kuin hierontaa tai fyysisesti hoidettavaksi. Ja ikään kuin salavarkain pääsi sitten purkamaan tai puretaan sitä emotionaalistakin niin kuin kasaumaa, mikä siellä sisällä on. Joo, kyllä. Eli yleensä jos asiakas tulee pelkästään jäsenkorjaukseen mulle, ja mä luen niin kuin omasta mielestä mun näkemyksen ja kokemuksen pohjalta, että siellä saattaisi olla joku henkinen lukko, tai trauma, tai pelko, niin mä kerron asiakkaalle, että mä teen myös kehoterapiaa. Ja sitten se saattaa, että se ottaa 1-2 kertaa jäsenkorjausta, mutta sitten se siirtyy silleen, että seuraavan kerran tulee vaikka kehoterapia sitten. Ja lähdetään sitten kysymään ihan oikeasti, että mitä sille asiakkaalle kuuluu ja minkä takia se voi sillä hetkellä vaikka huonosti. Ihmiset yleensä nauraa, kun mä oon sanonut, että kun mä oon oikein stressaantunut ja mulla on joku vaikka asia, mikä mun pitäisi päättää, niin mä oon sanonut, että mä pystyn ajattelemaan itselleni ihottumaan, niin ihmiset nauraa, että eihän toi ole todellista, että toi on semmoista hippadulla juttua ja kuvitelmaa, mutta sä oot ihminen, joka uskoo siihen. Ei, kyllähän sanotaan, että jos ihminen pystyy kuvittelemaan itselleen vaikka syövän. Tai ei se kuvittele, se vaan elää niin kuin vihassa ja negatiivisessa tunteessa, mikä aiheuttaa fysiologisia muutoksia sen ihmisen niin kuin solutasolla. Eikö jossain ollut tutkimus, että rintasyövästä niin yksi erittäin suuri sen niin kuin aiheuttaja naisilla on nimenomaan stressi? Stressi ja sitten semmoinen tunnepuoli, mikä liittyy millä tavalla hän kokee, että minkälainen hän on äitinä tai minkälainen se liittyy, tai jollakin tavalla liittyy hänen naiseuteen. Millä tavalla hän kokee, että hän on niin kuin naisena vai? Mä ymmärrän, mitä sä tarkoitat, koska musta tuntuu, että jos miehet, nykypäivän miehet on hukassa, kun ei tiedä, pitäisikö niiden olla niitä pehmoja vai niitä yltiömatsoja, niin ihan samalla tavalla musta tuntuu, että nykypäivän naiset länsimaissa alkaa olla vähän hukassa naiseutensa kanssa. Me ollaan hukattu meidän naiseus.
Joo, kyllä. Eli toiset sekoittaa sille, että kun sanotaan, että meidän pitäisi olla tasa-arvoisia, mies ja nainen, niin toiset ajattelee sillä tavalla, että naisen pitäisi olla puolet mies ja puolet nainen. Mutta ei se niin ole mun mielestä. Mun mielestä se, että naisen pitäisi olla nainen ja miehen pitäisi olla mies. Ja niillä kummallakin on oma rooli ja tarkoituksensa. Eikä sotketa sillä tavalla, että mies on niinku puoleksi nainen ja puoleksi mies. Ja taikka sitten päinvastoin. Tuosta jäsenkorjauksesta, se on ihan oma juttuunsa sitten, niin mitä se nyt sitten tarkoittaa? Aksu pelotteli mua tuossa, että kohta sattuu sarja ja kauheita naksahduksia tulee, mutta miten se voisi lyhyesti kuvata? Kohta kuvataan ihan tuonne videokameralle, mutta millaista se on jäsenkorjaus? Sehän niksalta... Joo. Heti tulee, kato, kun sä laitat tonne nyt. Mutta, eli sä kysyt jäsenkorjauksesta. Kysytkö vielä niin Joo. Okay. Eli mitäs tuossa jäsenkorjauksessa sitten tapahtuu? Se ei ole hierontaa, se ei ole lihaksille, vaan se on nimenomaan niin kuin nivelille tai mitä se on? Se on lihaksille, nikamille ja lihaskalvoille. Ja sitten mitä nyt vaivaa asiakkaalla on? Onko sillä tenniskyynärpää tai sitten onko sillä alansilla vaivaa, äsiniivellä vaivaa, sakrumivaivaa, jotain polvivaivaa tai mitä tahansa. Mutta se riippuu, että mikä vaiva sillä asiakkaalla on. Lähdetään käsittelemään sen mukaan sitten. Millaisia asiakkaita sulla pari käy? Onko kaikilla aina vaiva, kun ne tulee? Vai tullaanko vaan niinku ylläpitämään, että keho on kunnossa? Ja onko nämä urheilijoita vai onko nämä työtä tekeviä? Millaisia sun perusasiakkaat on? Mulla on ihan kaikenlaisia. Ihan joka yhteiskunta on vasta. Siellä on urheilijoita ja näyttelijöitä ja terveydenalan ammattilaisia. Mutta yleensä, jos asiakas tulee ensimmäistä kertaa, niin se tulee jonkun fyysisen vaivan takia mulle hoitoon. Sitten kun me saadaan se vaikka se fyysinen vaiva kuntoon, niin se asiakas sitten käy niin kuin jatkossa vaikka ylläpitohoidossa 1, 2, 3 kertaa vuodessa. Mutta on semmoisia asiakkaita, ketkä käy kerran kuukaudessa tai 2 kertaa kuukaudessa.